No terve. Mä tulin tänne Potslojon viereen makkomaan Tällä videolla päästään seuraamaan Potslojon seikkailuja. Käyn vaan kahtamassa parilta päivältä, kun Varsa pääsi laitumelle ensimmäistä kertaa kirmailemaan. Seuraavana ohjelman numerossa olisi laitumelle tutustuminen Potslojolla. Ensimmäistä kertaa talutetaan riimun narusta. No ei tätä tarvinnut työntää. Mitenkä se kulkee siellä? Aika hyvin. Yhdellä kädellä jaksaa hyvin pitää vielä tämä. Tele. Oi en minä. Tulen kuitenkin. Jaha. Lähdetään syömään. Hui! Paukulla tekis mieli varmaan vähän vertellä jalkoja. Nyt on kyllä ihmeellistä Kyllä tämä mie touhu. laskesi jutti. Missä nyt ollaan? Hui! Nyt on ensimmäinen Onko tutustuminen. maailma näin iso? Minä luulin, että se on vaan se pikkuaita. Tämä on mitä vahtila. Hyvin se pysyy nyt paukun vieressä. On se pikkunen. Rupesitko siellä laiduntamaan? Eihän sulla olisi hampaitakaan. Annahan sinne paukulle vähän juoksu. Onko se mukava täällä laitumella? No aika kauas lähet jo. Oho, sinähän oot jo ainakin 4 metriä äiskästä. Ja paukku ei enää yhtään höhöttele perään. Hui! Tää on noin kauas lähtien. Niin, paukku on antautunut tuohon heinän syönttiin. Hoi, mene vaan! Paukku! Hui! Varsahan mennä äällä. Hui! Oma! Ihan... Meinas tulla päälle. Nyt saatiin tuon. Paukku haluu vaan tarkistaa taraa. Ei siellä on mitään. No käy tarkistamassa. Varsa ei oikein tiedä, että minnekään päällä. Varovasti. Varovasti. Hyvä. Tule. Hyvä. Hyvinhän tuo jaksaa varsin juosta. Lopihan se väsähtää kohta, mutta... Tälleen minun pitää tehdä. En tiedä miksi, mutta tällä ikinillä tehdään. tämmöistä äitikin tekee. Kyllä ihan varma, mutta kyllä se hyvälle maistuu. Montako punkkia sulla? Hetkissä, kun ne näyttää katsomaan Varsa. Katohan Varsa täällä. Ei se ymmärrä. Kun kaikki on niin uutta, niin ei tarvi olla mitään kissaa, kun joka ruohonkorsi on mielenkiintoinen. Mihin läksit? Näläkähän se tuli. Kommasti sinä kyllä liikutat. Kun isot tytöt laiduntaa. Tekis mieli vaan vimmata. Aha, nyt lähdettiin tuonne. Uskallat se mennä siitä? Siinä savikossa on hyvää vettä ralli. Tulokee tänne. No herranjes. No niin, menkää Saa sulle. mennä. Mene vaan. Näin läks. Kävikö se Topi purukopissa, kun oot ihan purussa? Eedi. No aika paljon siivoamista. Tiedän nähdä miten vähän sitä on nyllä. Niin, tuo olkihomma, niin aika työläs. On, mutta ihan on pirun hyvä. On. Jos olisi jatkuvasti tämmönen, niin ei tulisi mitään. Sitten... Kyllähän tämä nyt kesäajan on. Ja pitkään kuin on pikkuvarsoja. Voi helekatti, niinkö pitkin? Sä oot laiska mies. Onneksi mulla on tämmönen riskiemäntä, niin tekee näitä tallihommia. No niin, siinä näette, mitä sana Potslojo tarkoittaa.
Tuolla. Silleen se äpskäkin tekee. Niin. Minä olen oppinut tämän kaivamisen. Niin, mutta se kyllä opetellaan pois saman tien. Niin. Niin, jos kaivat, niin jäät kiinni. Mutta eipä sitä ja enää niin haitata, kun saa pylly rapsutu. Äkkiä ne oppii tavat kyllä. Tänä aamuna kamerasta näin, kun tuosta Virinna ja Paukku rapsutteli tosi. Oho, herranjestas, Paukku, mitä oot mennyt tekemään? Rupen vakinastamaan muutkin kuin varsa vaan pelkästään. Joo, tänne on tarkoituksena nyt aamulla laskea hepat tuohon tarhaan ensimmäistä kertaa. Laitettiin tuossa aijat ja niin nyt on turvallista, pitäisi olla turvallista siellä liikkuu. Ai sinun? No niin. Ei Paukku enää huomata ikinä. Ja siellä tulikin jo paljon noita lempinimi-ehdotuksia. Kiitoksia vaan niistä kovasti. Ja mietitte, mikä siellä voisi olla sopiva lempinimi. Niitä varmaan tulee useita olemaan, että ajan saatossa sitten muotoutuu. Siellä oli useampi sanoa potuks. Pottu tai kotiikka ja potiikka ja jotain sen tyyppistä se varmaan tulee olemaan. Sanotaan nyt vaikka potuks tällä kertaa, niin pottu pääsee kohta pihalle. Onko siellä pieniä pottuja? Paukku on vähän mökkihöperö ollut nyt, että tarvii kannustusta. Ei tarvii juosta. Ensimmäinen tarhaus. Lukee nyt. Elää mene sisälle. Tänne tuli kavereitakin näköjään. Kavereitakin Hyvä. tuli. Hyvä, Paukku. Näytäpäs Eellä, miten sitä olisikin mennyt. Virinnan varsa Tuike, niin sillä on tuo karva lähtenyt vaihtumaan. Peässä näkyy tommonen musta läntti, niin tuo johtuu siitä karvan irttumisesta. Ja hampaathan tällä on jo. Mutta potulla ei ole vielä hampaita. Niin, minä on vielä niin pieni. Kyllä työ pärjät. Kato, Paukku ei osaa mennä väliin. Ei raaskin mennä. Elekkä nyt sisälle lähde. Paukulla on nyt joku kaahu, että kyllä on helpommin hallittavissa tuo varsa tuossa sisällä. No, käy vähän takaa. No ne maailmankirjat on nyt sekaisin näköjään, kun ei voinut kun näyttäytyä vaan tarhassa. No siitä se lähtee. No nyt sai Paukku päitset. Käydään toteamassa, että on sama tarha kuin ennenkin. Niin, että tarha ei ole muuttunut. Joko se nyt? Hei! Hei! Jyräputte. Etkä lähde sisälle, kun me vaan vihreille. No niin. No niin, siinä on sähkö. Ui, ui, ui. Ottaako varsa sähkö? Ui, ui, ui. Nyt tullaan sähköisku. Auts. Ossakohan se Paukku kertoo, että hei, siinä on sähkö. Apua. Älä vaan koskessa. Hyvä Paukku. On niitty leinikkiä aika paljon. Niin on. Ja kun tuon pitää kaikkea suuhunsa laittaa. Mm. Siellä se kaveri on. Ei uskalla mennä hyvin lähelle toista varressa. Aha. No niin. No näkee se onneksi tuon langan. Näkee. Ei vesilätäköt haittaa. No niin. No. Ei tiedä oikein minnekään suuntaan sitä niin lähette. Ja hirveästi hengästytty. Niin. Varmaan ihan turvallista olisi laskea yhteen, mutta Paukku ei vielä oikein handlaa tuota. Varsanko ohjasta? Niin varsa ja iso tila niin ahistaa. Mm. Kohta pääsette yhteen. Vähän aikaa opettelette olemaan tässä ja sitten te pääsette yhteen. Askel kerrallaan niin sanotusti. Että eiköhän se hyvin mene. Rauhallista porukkaa on totta kaikki. Oho, nythän sinä hypit. Olet melkoisia lähtöjä. Tää on ohjattu koko sakkiin tämä yksi pie.
muut seuraava. Että minnekä varsa män. Poika siellä tarkkaavasena, että minun kaveri on siellä. Niin, nyt sulla on pakko liikettä tulla kyllä tämän kaverin kanssa. Aika hyvin se kyllä osaa askellensa laittaa. Nämä ei oo pitänyt minkäännäköistä ääntä täällä, että ihan hipi hiljaa olleet ja kahtonut tätä menoa vaan. On se mukava. Tästä tulee varmasti hyvää varsa kesä meille. Siltä tuntuu. Tulehan tänne haistelemaan minua. Tule haistelemaan. Hyvä. Joo, hyvä. Sitten vähän villiä sitten päälle. Vähän villiä päälle sitten. Niin, kuule pottu. Ootko sinä pottu? Näin kun varsa kahtelu. Antako paakku lähet? Oikein luimotti, että nyt alan mennä, että minun varsan luokse et tule kyllä. Ottako hammastakaan? Ei, anna hammasta. Noin vähän, pikkusen piti lähteä. No terve. Oliko se päivän liikuntasuoritus siinä? Vieläkö jaksaa juosta? Jopas nyt. Oho, nyt mä teen nyriin. Nyriimmäni. Niin, mä niin nuriin, niin hätää tuli. Oi ei. Niin siinä voi käydä, kun liikkoo vauhtia. Ei tainnut vaikuttaa menemisessä, kun kovemmin vain mennään sen jälkeen. Siellä on kuule sviitti kunnossa. Niin, eiköhän se ole aika patsulla jo tää kaveri kohta, että pitäis varmaan ruveta sisälle päin suuntautumaan. Tulehan pökkö. Nyt on varsa ja lampat yhdessä täällä etupihalla. Siinä sitä onkin ihmettelemistä, että varsalla on nyt keltainen tuhvelo jalassa. Missä ne lamposet on? No niin, karsinaa tutkimaan. Hui! Räpyillä. Hui! Eikö se mutsi vienyt päivällä ulos? Hitsi! Niin. Hitsi! Kerran pääsin käymään ulkona vaan. Niin, mutsi on ihan häsäässä. On taas 2. Hei! Aha, kuka siellä vinkkuu? Samanlainen ääni on sulla kuin... Kaveri on siellä. Tuo syömätyyli kyllä. Oho! No ja on liikkeitä. Hui, nyt on sun okkone. Ei. Polttiko nokka? Nyt huomas lampat. Joka päivä se enempi niinku kahtoo asioita. Silloin 2 ensimmäistä päivää se oli vaan silti. Lammas haastellaan pöllyä. Mitä siellä pöllyssä haissoo? Ei se paakku kyllä niinku... Ei mitään. Nuuhkikkee nyt sitä varassa. Niin, jotain takia vahasta. Nää on ihan mukavia juttuja nää lampaat, että näitä ei tarvi pelätä. Topi oli pelottavampi kuin isompi. Niin. Kyllä sinä äkkiä näihin lampaisiin oot tottunut. Virina on sisällä. Pannaanko laitumassa? Vois se mennä. Joo, Topi on siinä vieressä. Sitten Topi mitään tee sulle. Tää on vähän tissi, niin jaksat nyt käydään pikkusen laitumassa vielä. Laittaako ne lampatti mukaan? No ne varmaan tulle. Lähtekää vaan lampatti. Haluttiin tai ei. Hassusti on kyllä nuo jalat.
On kuullut niin, että kun minä en yllä. Minä on niin pieni poikainen, että minä en ihan yllä. Niin. Minä on semmonen Oho, mitä ravia. Ottiko hyvät ravit? Hittako ei kerinyt kummin? Mikähän takia sitä pitää aina liikkua noin kovasti? Se on hauskaa. Pakko liikkuu samalla kuin toinen Voi varovasti siirryttää jalkaa. Onko se hyvä maku se maito? Ihan niinku puoli kiloa olisi lähtenyt paakusta juttua. Varmaan kuiva on. No ei oo pissin määrästä päätellä. Ei tunnu kylkiluut paakulla. Täpä se emä olla vähän potrassa kunnossa. Kyllä se nyt on laihuttava. Ka se muota imeksi. Sekin on geeneissä. Niin, oot semmonen söpöläinen. Söpöläinen oot se, niin. On niin mukava. Onko se paukku meidän vuoro aina vahti lasta, kun ollaan paikalla? Niin näyttäisi vähän siltä, että pakko keskittyä hänen syöntiin silloin kun me ollaan paikalla. Että pitää kehuli tuosta riiviestä. Kyllä me päivällä kahoin monta tuntia varmaan yhteensä, kun tuo minuutin välein käpi tissille ja sitten juoksi se ympärillä ja potkii paukkuja. Kyllä se saattaa raskaaksi käydä. Tissit kippänä on. Sitten kun paukku käypi makkoomaan, kun tämä on nukkumassa, paukku käy viereen nukkumaan, niin tää on silleen, ei kun ylös, sitten paukku joutuu nousemaan. Ei saa äpskä nukkua. Ei hetken rauhaa. Siinä on potrettiakke. Hui, lähestykö se sinua? Vai tuostako se tulee este hevonen meille? Jos paukkuu ei kiinnosta. No tällä on ainakin pomppuja. Nopeita lähtöjä ja pomppuja on tässä ainakin. Joo, ei ole tosiaan mitään kokemusta noista varsoista, niin ei osaa arvioida, että minkälainen tämä on niin luonteelta saatikka menoltaan. Mutta kunhan pääsevät yhteisen toisen pojan kanssa tässä kohtaa, niin sitä me nähdään, että minkälaista se on se meno, että kumpi könyypää kenenkin selässä ja tekee kiussaa. Sopivasti kun olisi semmoista räväkkyyttä, että sillä olisi omaa halluun niin liikkuu, niin olipahan se laji mikä hyvänsä, niin se varmasti ihan hyvä siinä on. Että tää siinä lapanen, niin ihan potsulla jo jos on, niin sitten ei ehkä ole. Että... Jospa se on sarkastinen nimi sitten loppuviimein, kun niin. Ei olekaan potsloju. Niin. Sä oot semmonen kyllä niin mukava. Mistä kutittaa? Mistä kutittaa? Tuostako? Sitäkö kutittaa? Oho! Ei! Nyt ei saa kutitella. Aha! Nyt pukkia vähän siitä. Pikkusen juostaa! Silloin läks koko porukka. Mahdottomalla kyydillä. Jaa, takas. Nyt tullaan lampat semmosella kyydillä. Eeli tullaan eilen. No niin, menkää vaan. Hyvä! Hyvä pökee! Aika laaskan näköistä. No on kyllä. Aika raskasta taittaa tuo äitinä olo. Topi ei jaksa juosta. Nyt läks. Katsokko? Puskko kun leikittelee vähän. Hepaat otti ritoolat. Laittapa kahtomaan minnekä ne mennä. Tarhaan juoksivat ihan täysillä. Ei ne on lampaita eikä nää hevosia. Aha. Täällä on lampaat ja siellä on
Hepaat. Eikö sisälle halusit tämän? Kuppuluru. Täällä ovat Vaihdetaan omille puolille. äkkiä se vaan lamppa tottuu ja Potslo jo lampaisiin. Friida suuhun pitäis osua. Tulla. No niin, ja sitten Topias. Viimeinen lammas uunista ulos, älähän männä nyt. Vielä on pysynyt kenkä sulla jalassa. Mullikossa ootko lukenut? Topi kävi haistelemassa vähän varsan pylly. Hyvä Topi. Pottu, se joudut opettelemaan tähän eläinpaljoitten. Se on hyvä nuoresta pitää opetella. Hei, et ruppe otattelemaan. Niistä, mutta eihän varsan kanssa et otat. Ei se meidän Topi puske. Sen kun osit tehnyt, niin sä et saanut korville. Pakko ois kyllä huolen pitänyt, että... Riida sopi pyllyn nuolentava. Ja Topi se vähän hammas. Kuka sitä pölähti? Topiiko se tuli sieltä heiniltä? Pakko että haluta jo talliin. Älekkä niitä paakun heiniä syökä. Tuskan kanssa ookke näitä niittänyt, niin kaikki muut syöpyitä on vimmattu nyt tänä iltana. Kyllä varsa ainakin on nyt varmasti ihan patsulla joo kyllä kun talliin päässä. Niin, se on kyllä hyvin luottavainen tämä meidän uusi tulokas. Ei se ole ihmekään, että uni maistuu tommosen laidun rupeaman jälkeen, niin on ihan patsulla joo.